No hei, mä oon Sonja, oon yhteisöpedagogi-opiskelija. Kirjoitan opinnäytetyötä nyt keväänä, eli tarkoitus olisi valmistua toukokuussa. Työskentelen opiskelun yhteydessä Kuopiossa maahanmuuttajanuorten ja lasten vastaanottoyksikössä. Se mun työ on tosi monipuolista ja se on oikeastaan aika paljon sitä, mitä me on aina halunnut tehdä. Eli saan olla erilaisten eri kulttuurista ja lähtökohdista tulevien seurassa ja tehdä heidän kanssa työtä, auttaa ja tukien sopeutumaan yhteiskuntaan ja osaksi yhteisöä. Se on minun mielestä myös niiden nuorten oman tien ja vahvuuksien löytämisen tukemista. Mun mielestä yhteisöpedagogin työkenttä on tosi laaja. Voit toimia järjestössä tai kuntatasolla, olla vaikuttamassa ihmisten hyvinvointiin. Voit toimia hankkeessa ja projekteissa tai niin kuin vaikka ohjaajana lasten ja nuorten yksikössä. Yhteisöpedagogina vuorovaikutustaidot on mielestäni tosi tärkeä oleellinen osa ammatillista osaamista. Koska me tehdään töitä ihmisten kanssa ja meidän työ perustuu ihmisten kohtaamiseen, ryhmien ohjaamiseen ja yhteisöjen tukemiseen, niin vuorovaikutustaidoilla on tosi iso merkitys meidän työssä ja kanssakäymisessä. Vuorovaikutustaitoja, mitä tällä alalla vaaditaan, niin mun mielestä tärkeimmät on avoimuus, ennakkoluulottomuus, kuuntelu ja läsnäolon taito, yhteistyökyky, kyky ilmaista itseään selkeästi ja johdonmukaisesti, ja empatia ja kykyä ja tilannetta jo unohtamatta. Tunneäly ja reflektointikyky on myös mun mielestä osallinen osa taitoja, mitä meillä pitäisi olla. Meillä yhteisöpedagogeilla siis. Omien vahvuuksemme koen olevan juuri tuo avoimuus. Suhtaudun ihmisiin tosi ennakkoluulottomasti ja otan jokaisen ilman ennakkoajatuksia niin kuin vastaan sellaisena, kun hän siinä tilanteessa tulee ja on. Ja pyrin sitten vaikuttaa omalla käyttäytymisellä ja vuorovaikutuksella myös siihen hänen oloon ja siihen, että hän rentoutuu siinä tilanteessa. Ja tosissaan niin kun en pelästy tai hiljene uusissakaan tilanteissa uusien ihmisten kanssa. Ja näistä taidoista me on tosi paljon saanutkin kiitosta minun edellisessä työssä lähihoitajana. Siinä oli paljon vuorovaikutusta ihmisten kanssa sekä nytten tuossa työssä tuolla maahanmuuttajien kanssa. Taito, missä minä itse haluaisin vielä kasvaa, on tästä minun nepsy-taustasta johtuen se semmoinen keskittymisen taito. Että jaksaisin aina keskittyä siihen vuorovaikutustilanteeseen ja siihen ihmiseen ja siihen, miten hän sanoo. Ja sitten toinen asia on, että pystyisin myöskin objektiivisesti reflektoimaan niitä omia vuorovaikutustilanteita, tuomaan selkeästi ja johdonmukaisesti itseäni ilmi, mitä haluan asioilla sanoa ja mitä niillä tarkoitan. Tämmöisenä eläväisenä nepsy-ihmisenä, kun se keskittyminen ja asioiden johdonmukaisesti esille tuominen on minulle tosi haasteellista välillä. Uutta vuorovaikutustilanteista ja vuorovaikutustaidosta me opin joka päivä tuolla minun töissä ja tietysti kaupungilla ja työyhteisön kesken, joka sekin on monikulttuurinen. Esimerkiksi uusia asioita, mitä olen oppinut, niin joidenkin kulttuurien tapa ilmaista itseään, semmoinen kova ääninen ja tosi kiihtynyt, niin se oli ekaksi mulle pelottavaa. Mutta nyt on ymmärtänyt, että vaikka en kieltä ymmärrä, niin se ei ole aina aggressiivista, vaan se voi kertoa jostain tosi innostuneesta ja vaan semmoisesta kulttuurillisesta tavasta puhua ja ilmaista asioita. Että ne ilmaistaan voimakkaasti ja tunteella, mitä välttämättä suomalaiset ei tee täällä. Me ollaan enemmänkin hiljaisia. Se on yksi asia, mitä on oppinut uutta. Mutta olen oppinut myöskin sitä läsnäolo- ja kuuntelun taitoa. Että joskus kaikki sanat ei tule sanoina tai kaikki viestit ei tule sanoina, vaan ne näkyy eleistä ja ilmeistä ja siitä, miten se ihminen on ja käyttäytyy. Kiitos.